Eli esittelen vielä itseni uudestaan, olen Tommi Paalanen, seksuaalisen toiminnanjohtaja. Mutta täällä olen oikeastaan nyt tällä kertaa, nyt parhaillaan enemmänkin sitten koulutustaustani ominaisuudessa, eli olen filosofin taustaltani ja teen Helsingin yliopistolle seksuaalietiikasta väitöskirjaa. Ja mulla keskeisiä etiikan osa-alueita, tämä tutkin, minkä kanssa olen tehnyt töitä, niin on oikeusperustainen etiikka, ihmisoikeuslähtökohdat, siinä myöskin osana seksuaalioikeudet, yhtenä näkökulmana juridinen etiikka, myöskin siis voidaan puhua tässä kohtaa oikeusfilosofiasta, joka tarkoittaa tällä kertaa oikeutta juridisessa mielessä eikä ihmisoikeuksien mielessä. Ja sitten myöskin ammattietiikka sosiaali- ja terveysalalla, erityisesti terapiatyössä, seksuologian alan työssä. Nämä on nämä lähtökohdat, mistä mä ponnistan. Ja tulen esittelemään tässä hyvin lyhyesti tietynlaisen kehyksen poikien sukupuolielinten silpomiseen etiikan näkökulmasta. Erityisesti tässä kohtaa haluan sanoa sen, että vaikka tämä käsittelee tämä meidän seminaari poikia, mä olen tämän esitykseni valmistellut siitä lähtökohdasta, että sukupuolella ei ole mitään merkitystä. Kuten genital autonomy lähtökohtana on, niin kysymykset tyttöjen, poikien ja intersukupuolisten lasten sukupuolielinten koskemattomuudesta on eettisesti, juridisesti samanlaisia. Meillä ei ole mitään merkitystä sukupuolella tässä kohtaa. Eikä myöskään teon vakavuudella, koska vakavuus voi vaihdella niin tyttöjen, poikien tai intersukupuolisten kohdalla, että se skaala on olemassa kaikissa tapauksissa. Sen takia keskustelu siitä, mikä on raaempi, mikä on pahempi, mikä seuraukset on ikävämpiä, on periaatteessa merkityksetöntä, koska me voidaan aina katsoa yksittäistä tapausta, mitkä ne seuraukset olivat tässä tapauksessa, ja katsoa sitä vakavuutta siitä. Oikeuksien loukkauksessa kysymys on aina tietyssä mielessä yhtä vakavasta loukkauksesta. Ne sanktiot juridisesti ja yhteiskunnassa on sitten eri kysymyksiä, mihin vaikuttaa se tosiasiallinen yksilölle koituva vahinko. Mä tulen näyttämään, tai olen sisällyttänyt tähän esitykseen muutamia kuvia, jotka on varmasti ikävää katsottavaa, jotka viittaa poikien sukupuolien silpomiseen. Ne olkoon muistutuksena siitä, että tässä puhutaan nimenomaan pojista. Ja jos joku haluaa mielessään kritikoida minua näiden kuvien esittämistä tässä tilaisuudessa, niin suosittelen muistelemaan tätä Helsingin Sanomien kuvaliikettä, joka julkaistiin suorastaan isommalle joukolle ihmisiä kuin täällä. Mennään eteenpäin. Mä lähden liikkeelle sellaisesta kysymyksestä, tästä retoriikasta. Tosi usein tämän aiheen ympärillä kuulee sellaisen väitteen, että ei tähän voi puuttua tai sanoa mitään, kun tämä on vaikea asia, tässä on niin hankalia kysymyksiä. Tai jotenkin, tähän tulee niin monimutkaiset kulttuuriset ja uskonnolliset kysymykset ja oikeudet ja kenen oikeudet nyt sitten painaa enemmän. Tämän tyyppinen pallottelu jähmettää ihmisiä. Viranomaisia, ihan oikeusasteissa toimivia lain asiantuntijoita. Ihmiset tuntuu jähmettyneiltä kysymysten edessä, joita heidän mielestään ei voi ratkaista. Tai he eivät niin kuin jostain syystä halua tai uskalla lähteä sen ratkaisun suuntaan. Jähmettyminen on valitettavan yleistä, mikä estää keskustelemista tässä kysymyksessä. Keskeiset syyt on tietysti tiedon puute, myytit siitä, että tässä on kysymys pienestä asiasta. Tietämättömyys siitä, että vahingollisia seurauksia on olemassa. Poikien osalla voi olla kysymys myös hyvin vakavista komplikaatioista, seurauksista, joista ollaan tänään kuultu pieniä viitteitä. Tai ristiriitaiset viestit siitä, että puhutaan terveyshyödyistä, sukupuolitautien ehkäisystä, aika villistikin erilaisista tutkimuksista ja siitä, mitä ne tutkimukset kertoo. Liitetään niitä konteksteihin, jossa niillä ei ole merkitystä. Heitetään niitä argumentteja, ikään kuin yksi hyöty voisi kumota yhden haitan. Näinhän ei tietenkään ole, koska on paljon ikäviä asioita, joista on hyötyä ihmisen loppukaita, mutta niitä ei silti saa toiselle tehdä. Jostakin kasvaa vahva ihminen, voimakas persona sen takia, että hän on kohdannut hyväksikäyttöä pahoinpitelyä koko lapsuudensa. Joku nousee sen yläpuolelle. Voidaan sanoa, että okei, tämän takia sinusta tuli eheä ja kova. Ei me siltikään hyväksytä sitä, että me kasvatetaan lapset hakkaamalla, vaikka se voisi tuottaa jossain tapauksessa tuloksia. Ja sitten tietysti sensitiivisyys on keskeinen kysymys. Sensitiivisyys uskontoa ja kulttuuria kohtaan. Me kuullaan paljon epäilyä ja
taustalla olevaa jonkinlaista vihjailua siitä, että onkohan tässä kysymys rasismista tai antisemitismista tai jostain muusta. Ja tuntuu siltä, että tämä pelko leijuu myöskin eri oikeusasteiden ja viranomaisten päällä. Kukaan ei halua ottaa sellaista kantaa, joka voitaisiin leimata rasistiseksi, tai joka voitaisiin nähdä sellaisena, että se tulee sen päätöksen jälkeen näyttäytymään ennakkotapauksena, joka rajoittaa jonkun ryhmän kulttuurisia oikeuksia. Se tuntuu tässä meidän nykyisessä sensitiivisessä monikulttuurisuuskeskustelussa ilmeisestikin sietämättömältä valintalta, että tehtäisiin tällainen ratkaisu. Tämän tyyppinen pelko jähmettää tätä keskustelua ja jähmettää myöskin oikeuden päätöksen tekemistä monissa tilanteissa. Ja yksi keskeinen tekijä tässä jähmetyksessä on tämä oikeuskonfliktitilanne. Ajatus siitä, että meillä on tämmöinen ratkaisematon kulttuuristen oikeuksien, uskonnonvapauden, itseilmaisun, elämäntavan valinnan ja lapsen oikeuksien, erityisesti koskemattomuuden välillä. Ajatellaan, että meillä on ristiriita, jota ei voida ratkaista. Että nämä olisivat aidossa dilemma-tilanteessa nämä oikeudet. Ja tässä kohtaa, kun me ei osata sitä ratkaisua tehdä, niin on parempi jättää se asia sikseen, jotta me ei tehtäisi väärää huonoa ratkaisua. Ja tämän tyyppinen logiikka tuntuisi olevan niin näiden jähmettävien tilanteiden taustalla. Ja tämä on myös keskeinen, mitä mä oon näissä eri dokumentaatioissa lukenut. Keskeinen on. Mä pyrin vähän purkamaan tätä. Mä lainaan tässä Batmanin naisakarin Robinin huudatusta Pyhä yksinkertaisuus, koska etiikan näkökulmasta tämä on oikeastaan lopulta aika yksinkertainen kysymys. Meillä ei ole kauhean monimutkaisesta päättelystä tai vaativista filosofista todisteluketjusta kysymys. Me ei tarvitse rakentaa mitään filosofian eeposta, jotta me voitaisiin ratkaista tämä asia. Saatika lukea niitä. Me päästään ihan peruskäsitteillä eteenpäin. Ensinnäkin mikään etiikan traditio ei salli vahinkoa tehtäväksi puolustuskyvyttömälle henkilölle. Yksikään etiikan traditio ei hyväksy sitä, että mielivaltaisesti voitaisiin vahingoittaa jotakuta ilman oikeutusta. Jos on sellaista, joka ei pysty millään tavalla vastaamaan tilanteeseen. Jos vähän luettellaan, niin seurausetiikassa keskeinen sääntö on vahingoittamisen kielto, joka pureutuu suoraan tähän. Liberaali etiikka asettaa rajansa, yksilön vapauden rajat, nimenomaan toisten vahingoittamisen kohdalle. Utilitaristinen etiikka pyrkii edistämään hyvää ja hyvinvointia lähtökohtaisesti. Sekin rajataan erilaisilla keskeisillä oikeuksilla. Eli hyvää ei voi edistää nujertamalla toisia. Esimerkiksi joskus on keskusteltu siitä, että utilitarismi hyväksyisi orjuuden, koska yhteiskunnan hyvä voi kasvaa sillä, että osa alistetaan orjiksi. Mutta on nykyaikaiset versiot silläkään etiikan traditiosta ei salli tämmöisiä vetoja. Kantilainen etiikka kehottaa välttämään ihmisen kohtelemista välineitä. Ja välineellistämistä on juuri sellaiset toimenpiteet, joissa ihmistä kohdellaan sillä tavoin, että hän ei voi itse vaikuttaa eikä päättää siihen, mikä hänen tulevaisuudessa tai hänen ratkaisunsa on. Ympärileikkaukset, silpominen on lähtökohtaisesti välineellistävää toimintaa, jossa lapsi alistetaan vanhempien tai jonkun muun päätäntävallan alle, jolloin lapsen oma intressi ei toteudu, vaan välineellistetään tilanteessa. Sitten on esimerkiksi hoivaeettinen traditio, joka tähtää välittämisen hyvän tuottamiseen. Ja tässä kohtaa kysymys lapsen edusta on keskeinen. Ja kuten muistetaan merkittävän esityksestä, niin lapsen edun analyysi pitää sisällään sen puolen, että lapsen edulla ei voida perustella lapselle vahingollisia toimenpiteitä. Viittaisin tässä äsken myöskin tähän pahoinpitelyllä kasvattamiseen samalla tavalla käyttäydytään tässäkin aiheessa. Ja viimeiseksi mainitsen ihmisoikeustradition, joka rajoittaa instituutioiden valtaa yksilöä kohtaan. Tässä aiheessa tietysti vanhemmat ja uskonto on niitä instituutioita, joiden valtaa rajoitetaan. Niin lasta yksilöä suojataan voimallisilta instituutioilta. Ja lähtökohtaisesti liikutaan sellaisella alueella, että nimenomaan eettisesti perustellut yhteiskunnalliset uudistukset ovat tuottaneet tasa-arvon, laillisuuden ja oikeudet monien kulttuuristen vääryyksien tilalle. Tämä on se näkökulma, mitä ihmisoikeustyössä on ajettu vuosikymmeniä. Rule of law on keskeisimpänä periaatteena. Suomessa kuritusväkivallan kielto, pakkosterilointi,
tai naisen asema perheessä miehen ylivoiman alaisena, on kaikki sellaisia kulttuurisia käytänteitä, jotka on aikanaan perustettu tietyllä ideologisella tai kulttuurisella taustalla. Ja ne on purettu yksitellen tai vain esimerkkeinä siitä. Pudotusväkivalta ehkä parhaana esimerkkinä ympärileikkauksen verran, jossa lasta suojellaan hänen omilta vanhemmiltaan ja yhteisön tuottamalta väkivalta. Mä jatkan tästä hyvästä yksinkertaisuudesta eteenpäin. Kiinnittäen huomiota parin keskeiseen eettiseen käsitteeseen, jotka on ihan etiikan ytimessä. Ensiksi vahinkoon. Filosofi Joel Feinbergin mukaan, erittäin vaikutusvaltaisen kannan mukaan sanoisin, vahingoittaminen on toisen intressien estämistä ilman oikeutusta. Ja ydinsanat tässä on intressit ja oikeuttaminen. Tämä viittaa aika kiinnostavalla tavalla siihen lapsen oikeuksien sopimuksen näkökulmaan siitä, että englanniksihan siinä puhutaan best interest of child näkökulmasta. Eli se tulee myöskin oikeustradition liberaalin sellaisen filosofian kautta. Perustaviksi intressiksi voidaan kutsua hyvinkin kehon koskemattomuutta, eheyttä sekä itsemääräämisoikeutta. Jos te tekee vielä kapinoida tätä filosofista näkökulmaa vastaan, niin voitte hetken aikaa miettiä sitä, että mitä te olisitte mieltä siitä, että mä otan tuosta sakset ja tökkään ne käsivarteen pystyyn, taikka leikkaan jonkun korvalehden irti. Tai jos tämä esimerkki tuntuu liian absurdeilta, vaan mennä itsemääräämisoikeuden puolelle, niin mä voisin valita jollekin tatuointiajan ja sanktioiden nojalla raahatuttaa teidät koko vartalla tatuoitavaksi. Silloinhan minä en ollut se, joka tekee pahaa, vaan teidän itsemääräämisoikeutta loukataan institutionaalisesti. Ihan vaan tällaisilla ääriesimerkkeillä haluan sen huomioitavaksi, että nämä kaksi intressiä on perustavanlaatuisia. Ne on keskeisiä intressejä, joita jokaisella ihmisellä on. Me emme halua, emmekä voi sallia sitä, että meidän kehoamme loukattaisiin mielivaltaisesti tai että meidän päätäntävalta ohitettaisiin täysin. Nämä on kaksi asiaa, että jokaisella ihmisellä jossain määrin on omissa intresseissä. Menemättä muutamiin erikoisiin poikkeustapauksiin filosofisessa traditiossa. Ja keskeinen etiikan lähtökohta, niin sanottu vahingoittamisen kielto, voidaan kirjoittaa siksi näin, että perustavien intressien loukkaaminen ei ole sallittua ilman erittäin vahvaa oikeutusta. Kevyempi muoto on tietysti niin, että muitakaan intressejä ei saa loukata ilman oikeutusta. Mutta kun me puhutaan nimenomaan perustavista intresseistä, niin loukkaamisen oikeutuksen täytyy olla erityisen vahva. Se ei voi olla mikään kevyt asia, joku pieni perustelu, että no kyllähän mä nyt voin näin tehdä ja sitten vaan eteenpäin. Vaan se pitää olla painava. Olen nostanut esille, mä olin vielä painottamassa tätä asiaa tarkemminkin. Jotta se jäisi epäselväksi, tämä on nyt rautalankaa. Puolustuskyvyttömän lapsen sukupuolielinten silpominen on vahingoittamista juuri tällä edellä mainitulla perusteella. Se loukkaa sekä kehon koskemattomuutta, eheyttä, että lapsen itsemääräämisoikeutta, eli päätösvaltaa siitä, mitä lapsi omalle keholleen haluaa tehdä siinä kuvitellussa tulevaisuudessa, kun hän kasvaa. Pieni lapsi ei tietenkään välttämättä halua mitään tällaisia asioita, hän ei tiedä, mitä hän keholleen haluaa tehdä tulevaisuudessa, mutta hän ei myöskään voi riistää etukäteen sitä oikeutta päättää siitä asiasta myöhemmin. Niin tämä oli rautalanka. Oikeuttaminen on se ydinsana, mikä tuossa äskeisessä lauseessa intresseistä ja niiden loukkaamista nousi esille. Ja mä näkisin kaksi keskeistä oikeuttamistapaa sukupuolielinten kirurgialle tai sukupuolielimen kajoamiselle. Ensimmäinen on lääketieteellinen oikeuttaminen, josta tänään on myös puhuttu. Ja voitaisiin lähteä siitä, että voitaisiin oikeuttaa ympärileikkauksen kaltainen toimenpide, mikäli se on lääketieteellisesti välttämätön toimenpide sairaan hoitamiseksi sellaisessa tilanteessa, joka vaatii välitöntä toimintaa. Välitön toiminta tietysti siinä mielessä, että jos puhutaan vaikka klassista esimerkistä esinahan tiukkuudesta eli fimoosista, niin siinä on nykyisellään paljon erilaisia hoitomuotoja. Ja tila ei koskaan ole, tai harvoin ymmärtääkseni on akuutti sillä tavalla, että se vaatisi juuri nyt, tässä ja nyt lääketieteellistä interventiota. Täällä on muutama lääkäri paikalla, onko suurin piirtein oikealla jäljellä? On olemassa yksi ainoa
indikaatio välittömään tai ylipäätänsä ympärileikkaukseen. Se on tämmöinen balaniittisolviterin xerossa 300 tapausta vuodessa Suomessa suunnilleen. Ja se voi johtaa virtsaumpeen, siihen ei ole muuta hoitoa. Joo. Siinä se on. Joo. Kiitos. Ja toinen oikeuttamisperuste on tietysti kanssa etiikan klassikkoaineesta, eli suostumus. Eli se lähtökohta, että ihminen voi itse omalla päätöksellään suostua ympärileikkaukseen tai mihin tahansa genitaalikirurgiaan tai lävistyksiin tai muuhun kehomuokkaukseen. Eli omaa kehoaan saa muokata totta kai täysivaltaisesti annetulla suostumuksella. Tässä kohtaa on keskeistä tarrata yhteen sanaan. Mä laitoin tähän täysi-ikäisen henkilön päätös yhdestä ainoasta syystä. Ja siitä syystä, että kun me puhutaan vahvasti uskonnollisesta tai kulttuurisesta käsitteestä, ympärileikkauksesta, sillä on merkitystä niissä yhteisöissä, joissa sitä harjoitetaan. Meidän on pakko ottaa silloin huomioon myös painostuksen ja lapsen tai nuoren riippuvuussuhteiden merkitys. Siksi mä puhun tässä täysi-ikäisyydestä ja en kannata ihan täysin rinnoin ajatusta siitä, että niin liukuvasti teini-ikäinen voisi sen päätöksen tehdä. Perusteluna se, meidän yhteiskunnassamme on esimerkiksi seksuaalietiikassa ollaan hyvin sensitiivisiä sen suhteen, että kun nuori aloittaa seksisuhteen, niin me kysytään hyvin monessa kohtaa asiantuntijoina, ja monet asiantuntijat kysyvät ehkä vähän ylisensitiivisestikin, ettei tätä nuorta nyt vaan kukaan olisi painostanut tai jollain tavalla niin kuin puskenut näihin seksisuhteisiin. Onko se päätös tosiasiassa hänen omansa? Me ollaan mennyt tässä liian pitkälle, minusta ylilyönteihinkin sillä tavalla, että Prometheus-leirien yhteissaunoja on kritisoitu siitä, että murrosikäiset nuoret, jotka päätyvät saunomaan yhdessä leirillä, ovat saattaneet kokea jonkinlaista sosiaalista painetta mennessään saunaan. Jotkut seksologian ja seksuaalikasvatuksen asiantuntijat ovat vakavasti sitä mieltä, että tämä sosiaalinen paine on painostusta, jota ei voida sallia. Näin pitkälle ollaan valmiita menemään monilla alueilla painostuksen eliminoimiseksi. Tämä on tietysti hyvä ajatus, mutta kuten sanottu, nyt tie helvettiin on kivetty hyvillä ajatuksilla, että tässä mielessä niin mennään helposti liian pitkälle. Mutta kun puhutaan sukupuolien silpomisesta, niin jostakin syystä ja painostusargumenttia ei ole esitetty juuri missään kertaakaan. Jos olisi ollut aikaa enemmän keskustelua, olisi mielenkiintoista kysyä myöskin Merikki Helanderilta, mitä he ajattelee tästä painostusteemasta, koska se on niin kiinnostavaa. Niin millä he perustelevat ajatus siitä, että 15-16 vuotta voisi olla sopiva ikäraja. Varmasti on ihan ymmärrettävää, että perheessä, jossa tätä pidetään tärkeänä, niin vaikkapa 13-vuotias poika ei ole minkäänlaisessa positiossa kamppailemaan vanhempia vastaan siitä, tehdäänkö hänen tahdon vai vanhempien tahdon mukaisesti. Tämä on hyvin keskeinen kysymys itse asiassa, kun puhutaan suostumuksesta etiikan mielessä. Ja tässä tulee toinen käsite mukaan, eli kulttuurinen itsemäärääminen, joka kuuluu myöskin lapselle, joka kasvaa sellaisessa kulttuurissa, jossa ympärileikkauksia maasti harjoitetaan. Ja lapsella nimenomaan on oikeus kulttuuriseen itsemääräämiseen siinä, missä hänen vanhempansa on. Niitä hieman lisää. Mä lähdin alussa liikkeelle tämmöisestä oikeuskonfliktikysymyksestä, ja mä palaan siihen nyt, koska se ikään kuin eettinen välineistö, mitä mä olen tässä esitellyt, palautuu aika helposti tämän kysymyksen käsittelyyn. Se konflikti siis on vanhempien kulttuuristen oikeuksien ja lapsen koskemattomuuden ja lapsen kulttuuristen oikeuksien välillä. Ja tärkein kysymys esitettäväksi on nimenomaan se, että miksi lapsen kulttuuriset oikeudet pitäisi alistaa vanhempien kulttuurisille oikeuksille. Koska ihmisoikeustradition eräs keskeisin periaate on se, että oikeudet on yksilökohtaisia. Ne kuuluu jokaiselle yksilölle ja vain ja ainoastaan yksilölle. Toisin sanoen, vaikka minulla olisi mitään oikeuksia, ne oikeudet eivät ulotu kehenkään muuhun. Minä olen niiden haltija ja minun uskonnon vapauteni esimerkiksi oikeuttaa minun ryhtymisen vaikkapa täysillä uskontoon harjoittavaksi tantra-jooga harrastajaksi.
jos mä tähän ryhdyn tai johonkin muuhun uskontoon, kristinuskoon, vaikka islamiin, niin mulla ei ole mitään oikeutta edellyttää tai olettaa tai odottaa, että siis minun puolisoni, läheiseni tai lapseni jakavat tämän saman uskon. Tai edes kiinnostuvat siitä. Heillä on yhtäläiset oikeudet tehdä itse päätös omasta uskonnollisesta vakaumuksestaan. Ja tämä on nimenomaan ihmisoikeusetiikan keskeinen instrumentti. Koska oikeudet on yksilöllisiä, vanhempien oikeudet kulttuuriin eivät koskaan kumoa lapsen oikeuksia tehdä itse niitä päätöksiä omasta kulttuurisesta osallistumisestaan millään tavalla. Ja toisekseen toinen argumentti on se, että kulttuuriset oikeudet on oikeuksien hierarkiassa alempaa kuin perustavat oikeudet. Eli kehon koskemattomuutta tai itsemääräämisoikeutta ei voi kumota kulttuurisella oikeudella. Loogisesti-kaan. Ne implikaatiot on aivan kauheita, jos me mennään siihen ajatukseen, jos me flirttaan sillä ajatuksella, että erilaiset uskonnonvapauteen tai kulttuurin ja ilmaisunvapauteen liittyvät oikeudet olisivat jollakin tavalla alistettavissa. Olisivat jollakin tapaa ikään kuin ylempänä kuin perusoikeudet. Silloin perustamalla pienen ideologisen liikkeen tai lahkon tai ryhmän, ihan sama mikä ideologia on kyseessä. Se voi olla mitä tahansa marksismista veganismiin, oikeuttaisi hyvin radikaalisti erilaisia toisiin ihmisiin kohdistuvia loukkauksia, mikäli se liike ja se ideologia ne siinä omassa ideologisessa rakenteessa ja dogmissa ja opissaan hyväksyisi. Ja tämä on juuri sitä kulttuurisen väkivallan kirjastoa, josta me olemme ihmisoikeustyössä vuosikymmenten aikana tulleet pois ja jota me olemme systemaattisesti arvostelleet tässä työssä. Eli on oikeastaan aika erikoista, että me olemme siinä pisteessä, missä me vielä joudumme keskustelemaan poikien sukupuolien silpomisen kohdalla tästä samasta kysymyksestä, josta on keskusteltu kuritusväkivallan ja naisten oikeuksien ja monen muun keskeisen oikeuskysymyksen parissa. Kiitoksia, että kuuntelitte ja toivottavasti tämä antoi teille jotakin työvälineitä, jos mitä ei aikaisemmin ollut, niin tämän asian käsittelemisen etiikan ja oikeuksien